loyalty towards his master. Seuraavana Berhandin paimenkoira, joka on Sveitsistä kotoa, niin sehän on sveitsiläinen seura, vahti ja pihakoira, josta on kaksi karvamuunnosta, lyhyt ja pitkäkarvainen, ja tässä siis pitkäkarvainen. So now we come to Switzerland with this Saint Bernard. It's a companion watch and farm dog. There are two variations, long-haired and short-haired. They can be called the giants in the dog world with their height that can be more than 90 centimeters and a weight between 60 to 100 kilos. Berhandilaiset ovat koiran maailman jättiläisiä. Sekä korkeutta voi olla yli 90 senttimetriä ja elopainoakin 60-100 kiloa. Silti se suurin kokonsa, silti se on niin kuin ystävällinen ja valpas. Temperamentti vaihtelee rauhallisesta eloisaan. They are sweet, gentle, calm, loyal and is an affectionate breed.